leikkiä teltassa? Ole kiltti, mummo. On niin hauskaa leikkiä leirintää. Ole kiltti. Hyvä on, mutta olkaa todella varovaisia. Jee! Pitäkää hauskaa, ihanat tyttöseni. On jo myöhä. Meidän olisi parempi mennä telttaan nyt. Pelottaako sinua, Sarah? Minua? Ei tietenkään. Mikä tuo oli? Sarah, mene katsomaan. En mene. Mene sinä. En mene. Duda? Mennään sitten kaikki yhdessä. Ei täällä ole mitään. Se on vain oksa. Mennään takaisin. Ehkä se on hirviö. Me menemme kotiin. Mutta entä meidän hauska telttaretki? Meidän pitää olla rohkeita. Minä olen rohkea. Minä olen rohkea. En pelkää mitään. Katsokaa. Se oli vain orava. Jipii! Telttailu oli tosi hauskaa. Ja me olimme myös tosi rohkeita yöllä. Jee!